No niin, täällä ollaankin sitten arktinen tutkimusryhmä täällä Pallaksen hienoissa maisemissa. Lähdetty tonne eräkämpälle saunaan. Meillä on joka jätkällä sukset ja täällä menee nyt alkuun tämmöstä kelkkareittiä ja kohta se sitten muuttuukin niin ihan tää ompi metäksi, että pitää metän läpi varmaan mennä. Nyt tuleekin sitten alamäki. Ai tässä! Jätkät siellä jo vähän mennään. Tällä lailla. Tällä viisiin täällä Pallaksella, vai oliko se Sallalla, en muista ennen. Tunturimaisemissa kuitenkin. No niin, tässä on Lauri ja Laurin vehkeet ja siellä on Samppa ja Sampan vehkeet ja Otko ja Oseen vehkeet. Ja sitten mä oon tällä mun suksien kanssa lähtenyt. No mitkä on Lauri viilikset? Mä tykkään sen suksista. No on niinku, tää on se. Missä on se viilikset? Tää on aivan hyvä. Ja mikä on Samuelin meininki? No Otko. No niin, sä oot tämmösen pulkan saanut mukaan. Mä oon Akko viedä sääkistä, nopa vedä jotakin. No voimahauta, kyllähän meillä on niin mukavaa. No näinhän se on ja tutkimusryhmä jatkaa matkansa. Tää on tämmöstä reitin ehtimistä. Pitäis järven ylityspaikalle. Nyt jäi tuonne suksi tohon matkaan, ei voi minkä. Siinäkö se on Lauri paikka? Paikka? Niin, siitäkö me lähet? On, paikka. On makia keli on meillä. Mies ja Suomen luonto. Mies ja Suomen luonto. Vai kaipaako sitä parempaa? Vaan siellä se on. Siellä se on. Aurinkokin se vaan möllöttää me. No näin. Ei vittu, ei se autakko lähteä. Allustelee. Kelihän on kuin morsian, että kylmä ja tuulinen ja... Epävakaa aivan erityisesti pakkeilla. Niin. Mutta tämmöstä täältä. Ojan ylitystä. 1, 3, 2 ja 1, aito! Saapaskin meni samoilla vaan. No niin, ja miten sitten tutkimusryhmällä lähtee toi ojan ylitys? Homma lähtee siitä, että mä oon hyvää kulman tähän ja... Lauri taitaa olla semmosia valmiusyksikön. Niin se taitaa olla. Siinä on kans yksi valmiusyksikön kaveri kyllä selvästi, että on kyllä ihan valmiina tähän touhuun. Siinä ei kyllä mennyt kauaa, kun kaveri olikin jo joen toisella puolella. Mutta tää on aika syvä tää joki. Tässä rupee varpaita jäätyy. Tiedät sä aika karu hommaa täällä. Nauha loppuu, mulla on aika kylmä hei. On vaan hirvittämä tuossa. Niin. Tai nauha loppuu, mulla on varpaat jäätyy ja kaikki. Ja puukkokin lentimassa. Mulla on jalat ihan täällä vedessä, hei. Jokuhan suottapasi luulla, että tossa olisi iso jalan jäljet, mutta ei kun ne on vaan meikäläisen hiihtojäljet. Onneksi löydettiin tämmönen selkäreitti. Tästä pitäisi tonne järvelle päin vissiin suuntautua. Täällä joku muukin vissiin käy. Tästä tämä järvi sitten auki ja toinen se olisi meidän määränpää. Kyllä tulee muut. Jätettiin oma onnensa nojaa Lapingassa, kun menin perheestä. Eikä olla reili. Joo. Joo. Tämän. Siellä se nyt ois. Tämmöset ne on meillä näkymät täällä. Jätkätkin siellä taustalla tullut. Tässä Lapissa kämpiltä parikymmentä kilsaa. Mutta eikö ole mennyt aika joutuisesti, kun tultiin tuossa alla yli, vai oliko se saana vai en minä tiedä, mutta niin eikö mennyt aika joutuisesti, kun tultiin tuon tunturin läpi? Tunturin läpi tossa. Oli, ei ollut pahaakaan. Ei ollut. Just silleen, kun hiihti vaan. On tää aika rankka just tämmönen retki, että ei tähän ihan niinku valmistautumasta voi lähteä. Ei. Hetkinen, onko täällä joku... Se on joulupukki tullut tänne pari kertaa. Se on ottanut varmaan pari uusinta lähteä tästä, kun ei varmaan ekalla lähtenyt sitten. Ja on täällä nämä isojalankin jäljet. En tiedä, siinä on joku kelkalla tullut vieressä. Ketä te oot?
Ketään siellä tulee muita? Tulee muitakin, ei tämä oli kalat. Näkki. Tässä on tämmönen puu keskellä järveä. Tätä ei varmaan kovin moni ole nähnytkään ennen. Että tässä ei ole kyllä puita sitten ihan vierivierisesti. Tää on niinkö puu on niinkö järvellä kasvaa. Että... Lauri siellä. Sampalakin V-logiin menossa sille. Auri on. Yhtä hymyä vain. No joo. No niin, täällä oltaisikin sitten perillä, että... Oliko hyvä fiilis? Tuossa tultiin Sallan vai oliko Pallas, niin en tiedä, mutta tultiin ja läpi. Ylläksen myös. Tai tunturi meni aika viuhakkaasti, niin mitkäs on nyt fiilikset? No, varmasti ihan hyvä, että laitetaan saunaan vähän tulta tonne ja... Täällä ylää, niin eikö sitä yhdisty kyllä aina mieli vähän lämpäree. Näinhän se on. Näinhän se on. No niin. Siinä on meille sauna valmiiksi jätetty hyvään kuntoon. Sitten tuvan puolellakin niin on hyvä tunnelma. Täällä on kamiinaa ja tuommoista takkaa. Hellaa ja klapejakin jätetty vähän. Täällä on sitten vieraskirja. Siellä taisi joku rotta juosta, mutta... Jaha, näin ei anneta sen häiritä. Avannon tekua. Isänttien kanssa. Ei terve! Menikö 2 minuuttia sytyttää näillä klapeilla tuo kiu? Ai vaan. No niin, täältä päästään tähän erätulilla ohjelmaan ja täällä onkin meillä Okko sitten. No niin. Valmistautunut tähän touhuun. On tämä niin viimeisen päälle mukavaa ajaa vielä. On tämä. Tässä se mieli lepää ja herkistyy. No niin, erätulilla kysymysosio. Okolla olisi kysymys. Tässä pohittiin, että mitä ne mahtaa syödä, nuo hiiret ja päästäiset, niin Laurihan meillä oli asiantuntija täällä. Joo, annetaan Laurin kertoa. Kyllä se näin on, että ne linnuthan niitä hiiriä syö, että... No niin, täällä onkin ilta sitten jo vähän hämärtynyt. Näin. Täällä ollaankin sitten jo vähän kämpällä ja tänne sisäpuolelle ja vähän kortin peluuta tässä harrasteltu. Oikein kiva meininki tässä. Virnuileko ne? Katoppa tänne. Makkaran paistossa. Sano Samppa jotakin kommenttia, onko hyvä makkara? En tiedä. Oliko hyvä sauna? Varmaan. Joo. Vaatiko ulkoustio? No niin, ruveemme lähtöä tekemään. Kaikki hyvä loppuu aikana. Ruveemme lähtöä tekemään. Pistetään paikat kuntoon ja siistiksi ja lähdemme sitten suksimaan tonne hienoon kuuvaloon ja tähtien valoa. Sillä on hieno taivas. Ehkä vähän revontuliakin saatettiin tuossa nähdä saunomisen yhteydessä. Matka kohti autoa on alkanut, mutta eihän täällä pimiässä enää mitään ei näe. Ei perää pietä. Niin, hienot revontulinäytelmät on kyllä, mutta niitähän ei kamerassa näe. No niin, täällä on Arkninen tutkimusmatkailijaryhmä niin päässyt välietapille niin sanotusti. Ja vielä olisi viimeinen 10 poserrettavana. Mutta se on just makia tässä. Revontulet iskee vaikka minkämoista liekkiä. Että sykkii tuo taivas aivan uskomattomasti. Ollut kyllä siinä mielessä oikein hieno reissu. Tiedetään paluumatkankin osalta. Huikeeta hommaa täällä Lapissa. Niin, vielä viimeinen 10 poserrettavana. On tuttu aika joutuisesti tähän loppumatka. Ollaankin sitten tähän autolle saavuttu. Ruvetaan pakkailemaan kamoja ja lähdetään kotia kohti. Tämmönen oli tää reissu ja toivottavasti näitä saa aina lisää. Nää on aina hienompia reissuja.